Täällä on LPS Pipi Pet Shop. Täällä jeetas. Joo. Te varmaan ihmettelette tätä taustaa. Mäkin ihmettelen, miksi mä laitoin tuossa. Ja tälle taas tosi järkevä aloitus. Okei, ja mä häivyn. Okei, mä tuun takas. Te varmastikaan ette tiedä, mitä tuossa mysteerisessä laatikossa on. No minäpä avaan sen teille. Tadaa! Siellä on Petsille limaa. Yes. Tulipa saada. Niin, joo. Okei. Ei nyt tausta et kaadu. Niin. Muumien syntymäpäivä. Tää muumin syntymäpäivä. Niin, että tänään mä vien villilenkille teidän nähden. Ja tää lima ei kuulu tähän asiaan mitenkään, joten laitetaan lima takaisin. Mutta tämä isille kuuluu. Hieno. Rauhoitu Vili. Innostusta tässä vähän. Joo, sori, äiti tossa vähän höpötti siitä, kun mä en mene sen kanssa. Niin sori, että äiti hössötti tuosta. Kun se sanoi, että sillä on surullinen mieli, kun mä en mene sen kanssa kirppikselle, kun mä en jaksa. Me mennään tyhmälle kirppikselle, jos ei ole mitään kivaa. Mä menin siis turhaan vaan sen takia, että mä vien sinne sen kanssa jotain tavaroita. Joo. Mutta mitäs te halusitte, että mä teen niinku videoilla? Tai niinku seuraavassa videossa. Tekisikö Petsit-videon, sarjan? Vai perhaneen? En mä perhosta ehkä tee. Mutta ties meni. Mutta. Tekisikö mä Vilin kanssa jotain? Vai mitä? No, laittakaa kommentissa mitä haluatte, että mä teen jotain. Mitä sä teet? Katsakin yksi vanhuuden. Et nyt lopeta. Mene. Vili, odota. Hyvä. Tuolla toinen koira. Moi. Moi koira. Ja sun nimi on? Mä en tiedä. Hetkinen. Mennään tässä vaan hitaasti ohi. Vili. Vili ei. Vili! Nyt takas. Vili! Pois! Mene! Pus! Tuhma. Onkohan toi jätetty vaan tai mitä? Ei, Vili. Tuhma poika. Okei, mä en jälleen. Ei.
saat tulla tänne Vilin kanssa, koska Vili ei tykkää. Mut koiraparka, mä ehkä tuon kattoo tän jälkeen tota koiraa, koska katsoin, et onks se lähtenyt tai mitään. Mut joo, tää video oli tässä. Ja moikka!